Tehokas V8 moottori, oi, siinä mennään. Hyvän näköistä, hyvä. Nyt alkaa olla vauhtia niinku mallia kohillaan. Sieltä tullaan, oi. Oi. Näin. Juuri samalla, niin Marko ehdotti, että täällä olisi tämmönen hyvä mutkayhdistelmä. Oi. Siinä on kulmaa mallia tarpeeksi, kun Marko tuo. Eli Marko, no niin. Siellä jälleen. Ollaan treenit mennyt hyvin, katsotaan miten kilpailu taipuu. Sieltä tullaan ensimmäiset mutkat. Kyllä, vauhtia ja kulmaa löytyy, oi. Not bad! Oi, nyt pyörähtää. Pysyy radalla, noin. 0 pistettä. Sieltä sitten Mikko Aalto ensimmäisen lajittelun suoritukseen. Noin, ja sinne perille asti. Hyvä. Lajittelun suoritukseen Marko Hyvänen. Äsken oli tosi hurja veto, en tiedä voiko tosta enää parantaa. Siinä vähän suorittuu. Luoja kiitos, on kädet. Ja sieltä sitten Teemu Peltola toiseen lajittelusuoritukseen. Äsken tuli toi komea spinni, nyt tullaan vähän paremmin. Oi. Ja sinne perille asti. Kyllä se vaihdetaan moottorilla ja sitten vikaan mutkaan. Hyvän näköisesti, kyllä. Ja sieltä sitten ensimmäinen lajittelusuoritukseen Team Drift Karake Simon Wikman. Ensimmäinen klippi osui ihan kohtuu hyvin, nyt tullaan aika ulkona. Mutta tässä voi sanoa, että kun katsoo tuota harjoittelua pitkin, niin nyt Simonin tallikaveri. Nyt tulee vähän ulos. Ja sinne, noin. Viime vuonna ajettiin Helsinki. Sieltä lähdetään taittamaan, hyvin taipuu ensimmäinen clipping point. Nyt tullaan pikkasen ulos. Kyllä näkee clipping pointtiin. Kohtuu hyvin, pikkasen jää siitä kauas. Oi, nyt tulee kovaa kulmaa ja siellä käydään ihan sisällä. Ja hyvin näkee kuitenkin, että Auksen. Sieltä lähdetään tuomaan. Ensimmäinen veto oli Simonilta varsin hyvä ja noin, hyvä. Pikkasen jäi kauan, mutta siellä samalla sitten toiseen lajittelusuoritukseen Marko Kivimäki. Sieltä tullaan komeasti. Noin. Hyvän näköinen suoritus ja savua tulee. Muita siellä ei sentään ollut keskeyttäjiä, mutta sieltä tulee Juha Rintanen toiseen lajittelusuoritukseen. Sieltä tullaan urku auki. Ja taas käydään aika sisällä. Sieltä saatiin vehkeet rokkaamaan. Noin ja sinne loppuun asti. Ei näköjään ollut mitään hirveän isoa vikaa. Hän ei sitä kotiyleisö edessä tee. Se oli kaikkea muuta kuin rauhallinen läpä. Kuljettajat ajavat tonne päähän ja kääntävät sitten takaisin ja toistepäin. Sieltä tullaan ensimmäisen mutkaan. Teemu tulee hyvänäköisesti. Oho, nyt käydään ihan reunassa. Oi, sieltä tullaan komean näköistä paria jo heti alkuun. Sieltä lähdetään tulemaan toinen. Hyvin Teemu lähtee seuraamaan. No nyt tulee vähän suoraan ajoa. Oi, nyt tullaan ihan lähelle. Todellakin hakemaan aivan lähelle kilpailu hänen kilpahistoriassa ja suoraan lajittelun kakkoseksi ja nyt jo sitten semifinaalipaikkaa. Jos joku miettii, että mitä se rauhallinen läpiajo tarkoittaa, mitä Markolta odotettiin, niin tuo on se Nyt on ilmeisesti joko jotain vikaa tai sitten Juhalla on lämpäri. Takanan
Katsotaan miten tää näin päin taipuu, toimiiko Juhalla auto. Siellä vähän taistellaan. No nyt Juha tulee sit sen näköistä ajoa mitä äsken tulikin. Noin perille asti, kyllä. Jos Juha tästä tippuu, niin ainakin piti... Tästä katsotaan kumpi herroista jatkaa finaalia. Marko paremmin lajitelleena tulee sieltä ensimmäisenä ja kyllä siellä pikkasen suoristuu. No mitäs nyt? Ei voi olla totta. Täydet ennakkosuosikit. Marko. Katsotaan, että miten tämä. Siellä Simon on ainakin jäänyt. Nyt Marko tulee kovaa. Hyvin tulee perille asti. Hyvä näköistä vetoa Markolta ja kyllä Simonkin seurasi laulaa. Eli nyt tulee toisinpäin Simon Wikman edessä ja Marko Kivimäki takana. Katsotaan, että millaiseen suoritukseen Marko pystyy nyt tuossa takana. Hyvä pistejohto on eli ehjä suoritus, niin ollaan jatkossa. Sieltä tullaan. Oi nyt suoritus pahasti. Siinä oli vähän. Sieltä tullaan, eli one more time. Marko Kivimäki vastaan Simon Wikman. Marko edellä niin kuin äskenkin. Sieltä Marko tulee taas hyvä suoritus. Vähän suoritus siinä. Oi. Nyt tullaan jo tosissaan vielä molemmat. Sitä näin pitkällä ollaan ilman, että on lisäkolareita, niin toivotaan, että toi Kriisa Pusu jäi ainoaksi. Sieltä tullaan. Huomaa, että heti rata märkä, niin savu hävisi kokonaan. Eli äsken tuli vielä komeasti savua edellisiä tiimikavereita, kun Team Folkeni, Ossi Mäkelä ja Nikke Lundqvist sitä harrasti. Mutta nyt sieltä Dennis Hägglund edellä Simon Wikman perässä todella liukastaan. Huomaa, että ihan lipsuttelua. Nyt jaksaa ainakin sutia sen verran liukasta. Tällä kertaa siis Simon Wikman edellä Dennis Hägglund perässä. Sieltä tullaan. Kovaa lipsuttelua on. Huomasta vauhdit kyllä tippu saman tien kun asfaltti kastuu, eli nyt tullaan niinku